Joo, katsotaanpa samalla nyt tuo. Sopivasti on tommonen nätin summe tuo. Toinen ajovalo tässä Astrassa, mihinkä tuli vaihdettua tuo pyörän laakeri. Niin mäpäs kokkeilen semmosen pikaisen jutun. Saadaanko tästä minkälainen video, että sopi. Tietysti jokainen omalle autolle tehdä mitä haluaa, mutta kohtuu tavallaan helpolla, ainakin omassa mielessä. On mahdollista saada puhistettua noita pintoja. Mulla on tämmönen nelitonninen lappu. Ja se mitä minä otan siihen kaveriksi, niin on ihan normaali tommonen vaha. Joo, mitä sen täältä löytyy? Tuossa esimerkiksi. Tää on kyllä semmonen, että se on varmaan montakohan vuotta vanhaa tämäkin on ja se on varmaan jäätynyt tuossa ulkona se 100 kertaa. No ei nyt ihan, mutta on tämä ainakin 5 vuotta vanhaa, että on se 4 kertaa ainakin jäätynyt tuossa. Katsotaan. Mitä teiltä tullaan täältä purkista? Luidahti aika paljon. Muovinenhan se tässä on tuo umpion pinta. Näihin on olemassa ihan niitä kittejä, missä on mömmöjä mukana. Mutta katsotaan minkä näköinen tästä tulee tällä tavalla. Tietysti ihan noita olisi voinut suojata niitä muita osia tuosta ympäriltä, mutta nyt on vaan tämmönen testas mielessä. En käytä paljon tähän voimaa sen verran, että se nyt on tuota pintaa vasten. Välillä en sitäkään verrattu. Ulkonäkö tietysti yksi, mutta se minkä se tekee tuo summeus tuossa, niin sekö tarpeeksi mennyt summeeksi tuo pinta, niin se sitten valokuvio muuttuu semmoiseksi, että se hajoaa joka ikiseen ilman suuntaan. Ja viimeisten se katastuksessa pitäisi näkyä sitten, että eipä menisi niinku niiltä osin valokuvien osalta läpi, että se sitten tulisi, no ei nyt suoraan varmaan hylkyinen, mutta ainakin korjauskehotuksen kautta. Mulla ei ole sitä matolaatikkoa, niin en pysty tässä
En olisi pystynytkään kokeilemaan, että joko se olisi tässä näkynyt se pinta semmosena, että se olisi hajottanut kuvion vieranlaisiksi. Noin, joko se puhdistettaan siitä. Kovin hirveästi tuo. Kyllä siitä jo paljon parempi tuli, jos sitä vielä jaksas hieroa, niin siitä saattaisi tulla ihan hyvä. Mutta hetihän tuo on parempi, ainakin minun mielestä. Pitäisikö sitä vielä ihan vähän? Vettä jos siihen ottais mukaan, niin sekin saatais olla jo. Ei tuossa ollut sankkoa, missä mulla monesti on vähän vettä ollut. Tarvii puhistella käsiä, että mitä tahansa. Ei tuu juoksevaa vettä kuitenkaan autotaloon. Tai tullut kun juoksuu itse. Katsotaanpas tuolla toisella. Noin. Sehän on jo ihan näppää. Melkein parempi kuin tuo toinen. Ja siitähän vois per umpioon valekkoa jo joitakin kymppejä. Ja menikö mulla niin 10 minuuttia aikaa tässä tämän videokuvauksen kanssa.